Moi! Eli mä teen nyt mun kynslakoista videopostauksen. Ja nyt mun kynslakkoja on vähän yli 50. Ja nyt tähän ei siis tuu sitten noita mitään kynslakan poistoaineita tai kynsitarroja tai tälleen, pelkät kynslakat. Eli aloitetaan tästä. Eli tää on tällainen Dependen neonkeltainen. En tiedä, onko tätä enää kokonaan edes myynnissä, en ole löytänyt. Ja tästä en kyllä löydä, tästä on kulunut tämä numero pois, tai tää sävy. Niin tää on varmaan ollut joku 34, mitä tossa nyt vähän näkee. Mutta tää on ollut tosi hyvä, mutta tää on kyllä mulla jo aika lopussa. Sitten Dependen yksi mun suosikeista, jonka näkyykin, että on vähän loppumaisillaan, jos se vaan näkyy siitä videosta. Niin tää on tällainen glitter tällainen hopea. Ja tän sävy on 04. Tääkin on aika kulunut, en tiedä onko toi ihan oikein. Pitäisikö ton 4 perässä vielä olla joku numero. Sitten Dependen ihan tosi ihanan värinen tällainen vähän pastelivioletti. Tän numero on 316. Tää on tosi ihana. Sitten Dependen aluslakka. Tää on tosi hyvä. Ostin tän vasta vähän aikaa sitten. Ja tosi hyvältä vaikuttaa. Ja tää on 0,79. Sitten tällainen ihana kesäinen keltainen. Ostin tämänkin vasta äskettäin. Ja tän numero on 356. Sitten tällainen ihana possun vaaleanpunainen tai pinkki, mikä tää onkaan. Ja tän numero on 305. Sitten tällainen aika kulunut jo. Tällainen valkea, miten se nyt sanois. Sellainen vähän niin kuin valkea, mutta ei ihan kuitenkaan. Ja tää on 293. Tää on ihan hyvä värinen. Sitten tääkin on tosi vanha Dependen lakka. Ja tän numero on 03. Tällainen jännä punertava. Sitten tää on normi läpinäkyvä. Tää on just joidenkin kynstarrojen laittoon tosi hyvä. Ja tän numero on 033. Sitten tällainen neon glitter. Tää on muuten ihan hyvä, mutta tää ei oikein näy niinku, että ei olla vielä niinku löydetty mitään lakkaa, minkäkään tää silleen sopis, tai mä en oo löytänyt. Ja sitten ehkä joku neonkeltaisen kanssa. Ja tän numero on 328. Sitten tällainen ihana violetti. Tykkään tästä tosi paljon. Ja oon kai käyttänytkin tätä jonkun verran. Ja tää on 323. Ihana. Sitten vähän tummempi violetti. Tää on ihan kiva, mutta tää on tosi tumma. Ja tää on vissiin 115, että tästäkin aika kulunut toi numero. Sitten normaali valkea. 031. Muuten ihan hyvä, mutta tätä pitää laittaa ainakin 2 kerrosta ennen kuin peittää hyvin. Siinä olikin kaikki Dependen lakat, jotka mä oon kaikki siis ostanut Kiksistä. Ja maksaa jotain 3 € kappale. Sitten Kissin näitä Nail Art lakkoja. Näitä mulla on 3. Eli tää valkea. Sitten musta. Ja sitten tällainen hopea glitter. Ja nyt jos kaikki ei tiedä mitä on Nail Art lakat, niin ne on tällaisia, missä on tällainen ohut kärki. Saa helposti tehtyä kaikkia kuvioita. Ja nämä kaikki 3 tuli siis samassa paketissa. Eli tällainen Maybellinen lakka. Tää on tosi jännän värinen, tällainen ruskeakultainen jännä. Ja tää numero on siis 19. Mua ärsyttää. Tää tarkennus välillä tosi hyvä, välillä tosi huono. Didi. Sitten uudet Maybellinit. Tässä tällainen ihana vaaleansininen. Tumman sininen, tää on melkein musta kynnessä. Ai niin, tän vaaleansinisen tää sävy on 600
657. Ja tämän tumman sinisen, mikä on melkein mustakynsissä, on 665. Ja sitten on tosi ihana vaaleanvihreä, tosi kesäinen väri. Niin tämän sävy on sitten 753. En osaa nykyään edes sanoa näitä sävyjen numeroita. Sitten meillä on 4 mini OP-aita. Ja mulla nää lukee täällä jossain nää sävyt. Eli tässä on tällainen turkoosi. Ja tää on Fly-sävy. Tää on tosi kiva. Sitten tällainen jännä glitter-lakka. Niin tää on Metallic for Life. For. En mä sano 4. Sitten tällainen tosi ihana vaaleanpunainen. Just oikein sellainen baby pinkki. Niin tää on sitten Pink Friday. Ja sitten mun lempparista näistä OP-aista tällainen tosi ihana vaaleanvihreä ja just sopii hyvin kesään. Niin Dit It on EM. Ja sit mulla on tällainen yksi Tokmannista ostettu. Mä en oikeesti tiedä tämän nimeä, kun tästä on lähtenyt se tarra. Mutta tää on Tokmannista. Tällaisia eurolakkoja. Tää on muuten ihan hyvä, mutta tää kuluu tosi nopeasti pois. Vaikka olisikin jotain päällyslakkaa. Sitten nämä Mavalan lakat, eli tällainen joulun alla ostettu tällainen ihana glitterlakka, tai ainakin tää näyttää tässä purkissa. Mutta pitäisi varmaan lisätä tähän jostain purkista glitteriä, koska kun tätä laittaa yhden vedon, niin tää on tosi huonoa. Niin tää on 343 glitter red. Sitten tällainen punertava. Nämä Mavalat on huono, kun ne ei ole koskaan auki. Tätä mä en ole pitkään aikaa auki. Muuten lakkaisin tällä aika paljon. Ja tää on 14 ST Robech. Sitten tällainen vaalea, melkein valkea, niin 22 Genetive. Sitten tällainen vähän saman värin kuin se Maybelline lakka, niin 32 Bangkok. Ja sitten aivan ihana Mavalan lakka, tykkään tästä tosi paljon, niin tää on 38 Silver. Tää on kyllä aika lopussa, pitäisi ostaa uusi. Sitten Konadin lakat, niin nää tuli sen kynsileimasin jutun mukana. Eli tällainen valkea, täällä ei taida missään lukea tätä sävyä, mutta tällainen valkea. Tää näyttää mustalta tää toinen lakka, mutta tää on oikeesti sellainen, mikä tää on, tosi tummansininen. Olisi mieluummin voinut olla musta siinä paketissa. Sitten Lumenen Natural Code lakka. Missäköhän tää lukee sävy? 9 Leave It Up. Tää on tosi ihana, mutta tääkin on jo lopussa. Muuten Lumenen Natural Code lakat on ihan hyviä, mutta ne on niin pieniä. Niin loppuu aika nopeasti. Sitten Aden, mitä se lukee, Cosmetics lakka. Tää on tällainen päällyslakka, tää on vissi ostettu jostain Virosta. Tää on ihan riittoisa, kun tässä on 10 milliä. Ja on ollut tosi hyvää. Eli tässä oli siis nämä mun kaikki kynslakat. Ja mä kyllä teen sit lisää videoita heti, kun tulee lisää kynslakkoa. Ja sit mä teen varmaan just jostain seuraavista kynsistä, mitkä teen, niin niistä sitten videon. Moi!